Ja moikka vaan kaikille Solkeksella uuden videon parissa. Ja tässä videossa mä pelaan Realmin 5, 6, 7 ja 8 luukut läpi. Ja näytän missä niitä erikoisia sineet on. Sikäli kun mä muistan ne. 5. Mikä? Ei se voi olla. Ei. Jää kuningatar. Nyt pitää mennä sanoa pukille. Heti. Missä vitosluku erikoisia sinne on? Mä oon ihan unohtanut se. Pukki. Kuten viimekin videossa, tai voitte lukea noita etsimyksiä, jos haluat. Tän luukun erikoisesine ei tainnut olla tuolla. Mä en oo täysin 100 varma, mutta... Joo, sori. Mikään erikoisesine ei tainnut olla täällä. Ei tainnut olla. Joo. Veeti. Siis... Ai niin, nyt mä muistan missä tää vitosluku erikoisia. Se on tuolla niinku erikoisia sinnekin. Vai oliko se tässä? Oottakaa, mä nyt tarkistan. Eikö se oli kyllä tuolla. Mä muistan kun mä pelasin sitä vitoslukua silloin kun joskus se oli tullut julki. Niin sitten mä näin kun pelaajat pyöri tässä. Niin mä olisin mikä ihme. Ja täällä se, eikö se sinne ole? 5. Sitten pystyy just tekemään. Ja tässä on se signaali. A, B, U, minut on kapat. Taajuus 519. Taajuus 519 on ulottuvuussignaali. Tai ulottuvuustaajuus. Tonne seuraavassa luukussa. Kasi oli missä? Oottakaa, mun muisti nyt vähän heittylehtiä. Mitä kasi siis pitää? Kun mä katon tätä, niin 8 erikoisesine oli... Se oli siellä, joo. Se on siellä. Tässä tää luukku pitäisi ollakin. Taas 519. Todellisuusmatkaa ja Venä voi ottaa mitä. Ja Realmin jouluseikkailu
labyrintti. Penan luo. Käytän jäätä siis aina, kun mun pitää kulkea tämän poikki. Koska jää nopeuttaa sua. Tää on muutenkin pikkuinen liike. Sori. Siis, ja tää luola on labyrintti ja tää on ärsyttävää. Tai no ei mulla, mutta Debating Downille oli. Se vaan menee sillä, että mulla on jotkut helppoja. Ja join. Tässä. Siis sä et voi kävellä sieltä tonne. Ei selvästikään voi. Tossa siitä. Video sitten voi ollakin pitkä. Kunhan mä löydän oikein paikan, mä voin näyttää sen erikoisesineen. Tuolta mä tulin. Eikö se ollut täällä jossain missä? Ei tietysti. Ei tietysti voi nyt olla ärsyttävää. Se ei ollut täällä, se on toinen railo. Missä se erikoisesine on? Eikö tuolla ollut? Missä? Ei. Jossain kumminkin oli. Mä muistan, kun mä ekan kerran vetin tätä luukkua, mä tiesin, että tästä tulee ärsyttävää. Jouluseikkailu on ihan kivaa, mutta joskus tää on todella ärsyttävää. Esimerkiksi se 12 luukku. Se pitää taas olla jääkään. En tiedä, että onks mä vielä julkaissut sitä videota, minkä mä kuvasin siitä. Kun mä yritän vetää sitä läpi, sitä 12 luukkua. Mut se oli vaikeeta. Mä muistan, oliko se MR-Rockis? Kun mä pelasin, niin MR-Rockis oli täällä. Ja se puhui jonkun moderaattorin kanssa. Mä yritin sitten kirjoittaa tänne, katsokaa. Et voi puhua täällä. Sä et voi puhua täällä oikeesti, se on ärsyttävää. Kun sä voisit vaan niinku... Mä vaan halusin kysyä siltä MR-Rockikselta jotain helpotuksia tai jotain sinne päin. Ei tietysti. Miten mä taas jo... Retkonen, mitä Häh? Onks täällä 2 tommoista rotkoa? No niin, tossa on se rotko. Hetkonen, jos tossa kerran on toi, niin mä menen tästä. Ei se ollut tosta. Se oli täältä. Täältä tästä. Ja tästä. Ja täällä, niin mä näin tän. Kun Debating Down veti... Debating Down on vetänyt mun kanssa näitä. Niin. Kun me vedettiin tätä, se oli vetänyt tän jo aiemmin. Mutta se ei ollut löytänyt erikoisesinettä. Niin mun piti löytää se. Niin sitten kun mä löysin sen, niin mä sanoin sille sitten. Se ihmetteli, että mitä ihmettä. Niin mä olin nähnyt vaan siitä, että se on pienen... Että siinä oli semmonen joku... Niinku pieni
pieni reikä, jossa ei ollut mitään järkeä, että se olisi siinä. Mä tiesin, että sehän tarkoittaa, että siellä on jotain. Mä en tiedä mitä mä hypätän. Mä oon ihan tyhmä. Realme on ihan hyvä tekemään parkkoa. Miten mä en löytänyt tota aiemmin? Kuinka monta mun piti löytää? Siis niitä seuraavat osat 1, 2, 3, 4, 5. Rautainen kotelo puuttuu. Hyvä kun en muista missä. Mä muistelisin, että se on jossain täällä puolella. Tätä labyrinttiä. Mä kävin täällä jo. Ja sitten olisiko se täällä jossain? Tää video tulee olla ikuisuuden. Mä varmaan leikkaan tästä osa. Jos ihmettelee, että miksi mä oon joskus hiljaa, niin mä vaan käyn päässä läpi sanoja, mitä mä voisin sanoa. Ja mitä mä voin sanoa. Joskus se voi olla vaikeeta valita sanoja videolla. Ihan vaan vinkkinä. Ja aina kun Realme tekee labyrintti, niin mä teen sisäistä kuolemaa, kun mä vedän sitä, kun mä vedän tästä läpi. Kuten tuossa näitte. Se oli ihan helpossa paikassa. Että löytää ulos täältä labyrintistä. No hyvä jos yrität, mut hyvä jos sä yrität päästä sieltä päästä pois, niin mä pääsin jo. Uivella. Muutenkaan kerran kun mä vedin tätä labyrinttiä ennen kuin ysilukko oli tullut, niin mä hypin näillä ja sitten mä tajusin, että tämähän on ihan turhaa. Muuten, pistäkää videon kommentteihin, että tykkäättekö tästä musiikista vai pitäisikö mun laittaa pois. Mä en voi sille tehdä mitään, kun mä en voi kuvannut videoa. Mä oon jo kuvannut sen seuraavan videon silloin. Ja seiskaluku erikoisesine.
Mitä mä hypöt? 6 luukkua, kun mä vedin. Niin mä löysin ton 7 erikoisesena. Mä en vaan muistanut, että missä se on. Ja muuten näitä kannattaa sitä etsiä, jos et tiedä, että missä on. Niin kattokaa näistä. Ja teidät sinne. Tossa näyttää sitten, että se on tuolla. Tässä on keksivelho kipussa. Apua. Missä se on? Ei voi hyppää. Jätetään se unohdin. Mennään, onko se valmis? Ei tietysti, kun se on unohtanut. Se unohti yhden osan, mutta tilasi sen Tonttu Expressistä, mutta ei ollut tonttuja vapaana, joka olisi voinut tuoda nyt siellä, missä luossa pitää hakea se tuolta toimistosta. Se on tietysti... Mä en kerro missä se erikoisin. No, mä kyllä kerron sen. Ja... Tuo on ärsyttävää. Onneksi, kun mä saan tän tästä painettua, mä voin taas liikkua. Ja 7-luukun erikoisesine löytyy täältä. Täällä on myös ankka. Ankka! Ja 7 erikoisesine. No. On ihan hirveeltä tää. Tykki? Aika alkaa loppuksi. Niin alkaakin. Videon tekemisessä. 8 luukku. Jään kautta juoksen. Päivänä. Niinpänä onko se valmis? Yksi osa puuttuu. Hirveä lagi. Mikä ihmeen lagi? 92 fps, 73, 65, 81. FPS on mulla hyvä. Okei, koneessa on selvästi jotain vikaa. Kun on näin kova Okei. FPS laskee niinku 3.3.6.5. Se on huolestuttava merkki. 99. Okei, mä lopetan ton heiluttamisen. Paketti on violetti. Mä näytän samanlaisen. Katsokaa. Tuossa on se paketti. Siellä on näyttö. Lämpenee, niin lämpeneekin. Täällä on se erikoisasenne. Viedään paketti penolla. Seuraavassa luukussa etsitään pumpaa. Seuraava luukku tulee seuraavassa videossa. Ja mun mielenterveys kärsii vielä enemmän. Mutta mä pystyn näyttämään tämän 12 luokan
se vaatii sen, että sun on pitänyt toisen kerran vetää se väittää se jääkaappitarina. Ja se on vaikeeta. Ei, tässä loikassa piti vielä vetää tää. On tehnyt muutamia muutoksia. Ei! Mä menen pippuri, sokeripala, mantteri, rusina. Joo, Maija on tuolla. Mutsikki. Pyry. Sitten selvittää mitä ne on. Minä aloitan. Nyt se! Ole hiljaa! Niin, mitä sä oot tehnyt? Karannut vankilasta. Okei. Näin kysymyksiin on helpot vastaukset. Jos katsot tätä videon, niin tiedätte mitkä vastaukset on. Manteli. Mikä näistä ei ole joulupukin poro? Tuisku. Ja mikä suuruudesta on alun perin suomalainen joulupukki? Porkkanalaatikko. Kuinka suuri osa suomalaisista saunoo jouluna? Yli 70%. Missä kaupungissa sijaitsee joulupukin kylä? Ja tietysti Rovaniemellä. Mikä päivä on jouluaatto? 24.12. Helppoa. Tulet tällä ilman, että sä oot juonut. Rip. Tämä ei jää tähän muistossa. Ei jääkkä, mä tapan. Lyön sua mieleen. No niin. No ei me saatu, kun en mä näe sitä missään. Ei, missä se on? En mä näe sitä missään. Apua. Se ei pääs. Ruokana Veetille. Voit sä näkkiä jotain ruokaa? No niin, varmaan kun sä oot ollut siellä pari päivää. Hei Veeti. Pikku Veeti. Sorry. Älkää kysykö, mikä toi on. Ja vaan varoituksen sana. Pistäkää kommentteihin yksikin sana. Mä haakun teet pystyyn. Lyödään Veetiä. Lyödään pikkulasta. Ei noin saa tehdä. Hei! Ei saa lyödä pikkulasta. No niin, mä menen heti 12 lukkuun ja siellä. No niin, mä häpeän ja hyppään alas. Älkää tehkö niin kotona. Se on erittäin vaarallista. Minäkään en suosittele sitä. Mutta koska mä vedin tuon läpi, niin että se ois varmaan sitten